Raumalaiset johtivat kahdesti Tuukka Mäkelän ja Tommi Hannuksen maaleilla. Takuuvarmoista tasoituksista vastasivat Jari Viuhkola ja Ari Wallin. Vajaat pari minuuttia Wallinin 2-2 tasoituksen jälkeen maalivahti Niklas Bäckström sai 10 minuutin käytösrangaistuksen, mitä Kärppä käski ja Kari Jalonen ei sulattanut. Kyllä me aika vaarallisilla vesillä ollaan, että jos tuomari ilmoittaa meidän maalivahdille, että jos sua vedetään tänään, niin hän katsoo katsomoon. Kun maalivahdilla yleensäkin pitäisi olla koskemattomuus olemassa. Siitä tuli Bäckströmin 10. Nämä terveiset kannattaa viedä kyllä Järvelälle. Päätöserässä Tom Laaksonen jakoi 2 pikkukakkosta Kärpille ja 5 jäähyä Lukolle plus 1 10-minuuttisen. Kärpät hyödynsi ylivoiman Michal Brosin maalilla ja oululaiset säilyttivät paalupaikkansa voittamalla otteluun 3-2. Now I've heard from your GM that he's quite interesting in Prohaska too. How would you like to feel how would you feel to play with him? I didn't hear about Martin Prohaska but if he play here so that could be good like another Czech guy to our group here and another good player.